vie 17,3 metriä. Vilho Houtala, Laaren Ahkera, Tomi Lehto, Esko Tapio, Alex Schwarzö, IF Venäjä, Kevin Lindholm, Lovisa Tuur, Niklas Lainto, Turun Urheiluliitto, Jaakko Kotajärvi, Tempelenkivi, Lauri Arekia, Esko Tapio, Leo Rantahalvari, Säkylän urheilijat, Onni Rantahalvari, Säkylän urheilijat, Niko Saalpakka, 3-3. Parantainen Viivurin urheilijat. Näin 12 nuorta miestä matkalla ja ollaan helmivuorotelmassa, kun hetkisen kuluttua tuolla takasuoralla täytyy ensimmäinen kierros. 400 metriä. Pyydän, että Aino Kuljuka, Fritz 4, Immo Kataja Laakso väitellen hakeutuvat palkintojen jakoon varten tuohon aliviivan lähettyville. Menee vielä noin 7-8 minuuttia, eli tämän juoksun jälkeen palkintojen jakoon. Seitsemänkymmentä. Piti Tomi Lehto, Esko Tapio toisena, Vilho Houtala, Laaren Ahkera ja kolmantena oli Niklas Lainto, Turun Urheiluliitto. Ja näin on edelleen, kun mennään toista kertaa tuolla takasuoralla ja hetkisen kuluttua tulee täyteen 800 metriä. Naiset 16 kiekko ensimmäisen kierroksen jälkeen. Sarjaa johtaa tällä hetkellä Aija Tirkkonen Keiteleen kuntoon tuloksella 39-85. Ja edelleen ollaan 70. Kilsa 255. Vilho Houtala, Laaren Ahkera ja kolmantena Niklas Lainto, Turun Urheiluliitto. Pyydetään nyt sitten oikeat tytöliittolaiset 16. 3 vuoden finaalikolmikkopaikalle. Aino Sikkinen, Ilkka Ranta ja Ilkka Ikainen. Kysyisin perässä, mä aloin pikkuhiljaa ihan kirjaa. Ja kärki tällä hetkellä Houkkarihäkin takana takakarteessa. Tullaan hetkisen kuluttua etusuoralle. Ja maalin kohdalla matkaa vielä 4 kierrosta, eli 1600 metriä. Ja kahden kärki on erottunut jo omaksi ryhmäkseen. Sen jälkeen 3 juoksijan ja sitten muutama metri väliä ja sitten vielä juoksia. Eli siellä edelleen Tomi Lehto johtaa Vilho. 71. Vänikke! Vänikke! Neljäntenä Kolahteen! Hieno juoksu lähtöön. Aika hienosti poika. Joo, mä kanan sen liian.
Ja sieltä tulee sitten meidän kärkikaksikko etusuoralle jälleen kerran ja maalin kohdalla jäljellä 3 kierrosta, 1200 metriä. Järjestys edelleen. Tomi Lehto Espoon Tapiot johtaa. Vilho Hautala Lahden Ahkera toinen. Kolmantena Niklas Lainto. 72. Lovisa Tuulo neljäntenä. 4-8. Alex Ratser. Ja Venman. Ja 3-5. Niko Raapakka. Tänään 3. On niin! Paino! Ja Tomi Lehto lisää vauhtia tuolla takasuoralla. Ja on näin varmistamassa itselleen Suomen mestaruutta, mutta ei ole sitä ennen kuin tipahtaa vielä matkaa maaliin. Maalin kohdalla 2 kierrosta. Ja näin tulee alkopaitoinen Tomi Lehto Espoon Tapio. Tässä näin hänellä on näistä kavereista paras tilastonumero tältä kesältä 8.20.31. 70. Vilhe on jäänyt reilusti. Hautala Lahden Ahkera. Hänellä on myöskin tilasto noteerauksissa toiseksi paras aika 8.52.05 tältä kesältä. Ja kolmantena edelleen Niklas Lainto Turun Urheiluliitto. Ja hänellä on myöskin kolmanneksi paras aika tältä kesältä. Tilastojen mukaan ollaan tuossa juoksussa. Kärki menee takasuoralla. Ja vajaa 600 metriä matkaa maaliin on johtavalla juoksijalla Tomi Lehdolla. Ja Tomi tulee etusuoralle ja siellä runsaslukuinen yleisö antaa varmasti taputuksia siihen 17-30 metrin kilpailijoille. Ja Tomi Lehto tulee suurella todennäköisyydellä voittamaan tämän kilpailun. Se kilpailua hänelle viimeisen kierroksen merkiksi. 6-9. Hyvä. Ja toisena oleva numero 7-2 Vilho Hautala. No nyt Jemi! Tässä näin, että myöskin viimeiselle kierrokselle. Ja Niklas Lainto vielä kolmantena, mutta siihen viereen pyrkii 4.86 Alex Ratser ja Venman. 2.9. Hyvä lähtee! Mukana vaan! Lauri! Vetää kyttä mies sen kuhiaa. Kolmantiksi kolme ja Tuton Katajärven Kempeleen kirjoitina. Anteeksi Kevin Lihon Lovisa Tuulo tuosta Mikaleille. Ja tässä näin Suomen mestari Tomi Lehto Espoon Tapio. Ja toiseksi tulee sieltä Neljä, 8, 6 Alex Ratser ja Venman. Niklas Lainto tuli seuraavaksi, Turun Urheiluliitto, sitten Vilho Hautala, Lahden Ahkera ja loput katsomme sitten tuolta koneelta.